Tänään harjoitellaan rumpujen soiton perusasioita. Eli rumpujen soitto lähtee beat kompista. Se menee näin. Sitten voi välillä lyödä mukaan myös aksentteja, jos niin tahtoo. Hei, Esko, ei. Esko, et sä voit tulla tohon virveliin hakkaan sillä mikillä. Vittu saatana, miksi en pysty? Miksi en muka? Vittu saatana. Mulla on sun kapulat siihen mikkiin. No mä koitan uusiksi. Okei. No vittu, koitan nyt, kato kun... Meillä on kuvaus alkaa vaan 5 minuuttia. Tähän väliin voimme taas kokeilla niitä aksentteja. Ei, Esko, onks sulla eilinen vielä päällä? Sä heilut sen mikin kanssa niin kuin ois kännissä. Vittu saatana, mä yritän asettaa tätä kohille tähän mikseriin. Mikseri on tuolla. Ei, vittu saatana. Ei, otetaan vielä yksi vielä. Johotkin, hei Esko, hei. Joo, hei, Johot on mukana. Vittu näitä piuhoja. Mies on ihan yhtä solmussa kuin Johot. Hämyyrin piuhoja. Ei tosta Esko hei tuu yhtään mitään. Meillä on tässä ihan tiukka aikataulu. Nyt täytyy saada tää homma purkki. YK-kone. Ja tähän pitkopin väliin voimme lyödä myös näitä aksentteja. Esko, sä oot vähän liian kauas, se ääni tulee sieltä etupäästä eikä tästä takaa. Ai mistä? Ei vittu, mähän niin joo. Mähän ihan väärässä. Ei vittu saatana. Tästä ei tuu yhtään mitään tästä touhusten jakassa. Kopone, anna mulle ohjeet mitä mä tein seuraavaksi. Tästä ei tuu yhtään mitään. Miks sulla se vitun puutsi siis? Mä oon ollut laskemas eilen. Mä unohdin sen tähän kun mä olin rintees. Mut Kopone. Nyt tästä ei tuu mitään, niin lähdetään vittu menee täältä. No niin, hei.